pikkasen tätä lupaprosessiin liittyviä asioita läpi vielä, oli tietysti tuo Kiinan markkinaa myös. Meillä on ollut tässä tämmöinen projekti viimeisen vuoden aikana, mutta mä en mene siihen syvällisesti, mutta sen voi sanoa, että annan muutaman esimerkin asioista, mitä on tullut esille, kun yritykset on ajatellut, että lähdetään viemään Kiinaan ruokaa, niin mä annan muutama vaan esimerkki, mikä on ollut vaikeaa. Siellä on osa löytänyt kumppanin ja on ajatellut hakea sen kumppanin kautta lupia. Ja lopputulos on ollut, että ei niitä sitten olekaan tullut niitä lupia ja välttämättä kumppani ei ole ollut se oikea. Meillä oli itsellä myös ongelmia, että tuotteissa, missä luki luomu, niin sellaiset pakkaukset, sana luomu ei voi lukea pakkauksessa tällä hetkellä Kiinaan teknisesti, että mieluun pakkauksesta olisi pitänyt ottaa luomusana pois. Koska Kiina ja Suomen tai Euroopan tämä luomustandardeja ei ole harmonisoitu. Mustikkakeisi tuli jo käytyä läpi. Sitten tällainen mielenkiintoinen asia, että kun löytyi tosi mielenkiintoinen tuote, jolla olisi varmasti Kiinassa markkinaa, niin se oli niin erikoinen, että Kiinassa heidän, niin kuin tavallaan heidän tuoteluettelossa sellaista tuotetta ei ole, niin tämmöinen tuote joutuu välittömästi uuselintarvikelistalle ja se on paljon pidempi prosessi kuin vain lupaprosessin hakeminen. Osalle firmoista tuli yllätyksenä, kuinka paljon vientidokumentteja pitää tehdä. Ja itse asiassa muutamakin yritys lopetti prosessin ihan vain sen takia, että se on niin raskas niin kuin se lupaprosessi. Ja itse kiinnitin huomioon, että yllättävän isossakin firmassa ei ole tämmöinen niin kuin dokumentointiprosessi niin kuin mietittynä, vaan nämä pitää nämä dokumentit niin kuin uusia aina, kun viedään uusi tavaraerä ja siinä on vähän niin kuin semmoista niin kuin systematiikkaa vaatii yrityksille ja jopa keskikokoista yrityksistä selvästi oli vielä hieman hankaluutta tässä. Siellä tuli tämmöinen yksi ongelma, että rajalla tulli hyväksyi tuotteen, mutta se paikallinen AXIC, tämmöinen, niin he eivät hyväksyneet tuotteen. Eli kaksi viranomaista ja toinen hyväksyi ja toinen ei, niin tämän tyyppinenkin ongelma tuli yhdessä tuotteessa. Ja sitten tässä tuli tämmöinen mielenkiintoinen juttu, että tullissa myös katosi tavaraa. Eli toisin sanoen erä tavaraa meni sinne, mutta se ei löytynytkään sieltä, missä se piti olla. Erilaisia probleemoja voi tulla ja oli aika hyviä kokemuksia kuitenkin, että oli kaikille erittäin hyvä kokemus. Mutta just se, että itse voin sanoa omin sanoen, että ihan ensimmäisenä ei kannata Kiinaa lähteä, jos ei ole niin kuin vähän vientikokemusta, että varmasti on helpompiakin markkinoita.